No niin, morjesta vaan taas ja tervetuloa 190 Foodraft yritysvideon pariin. Eli homman nimi on hyvin simppeli. Koitan saada tänne 190 Foodraft. Viimeksihän se kusi vähän silleen, mutta vaikkakin mä olin viimeksi aika huono tekemään niitä, niin musta tuntuu, että porukka dikkasi sitä aika paljon, että niin kun tänään tehdään uusi sellainen yritys ja taas on 5 yritystä. Jos mä onnistun, sit on hyvä, jos taas epäonnistun, niin no, sillekään ei voi oikeastaan yhtään mitään. Moi! Kiitoksena teille tämän kanavan huikeasta tukemisesta. Mulla on nyt käynyt tämmönen 250 euron lahjakortti giveaway, mistä voit voittaa joko Xboxille tai Playkalle niinku tämmöisen lahjakortin. Ja tää on sellaisella sivulla kuin klean.io. Mä tälinkin tuonne videon kuvaukseen tonne alas. Siellä on niinku helppo järjestää kaikennäköisiä giveawayta ja se voit osallistua tähän tilaamalla mun kanavan, mutta sä voit myöskin parantaa sun chanceja voittaa katsomaan myös mun videoita ja seuraamassa Twitterissä näin poispäin. Sieltä niinku löytyy paljon lisää infoa sieltä sivustolta. Ei siinä, mennä nyt videon pariin. Ja jos et ole vielä tilannut kanavaa, niin pistä ihmeessä nyt tilaukseen. Meillä on tämän tyylisiä videoita tulossa myöskin jatkossa. Ja paina myöskin sitä kellon kuvaa siinä, niin saat mun ilmoitukset käyttöön, että niinku, et missä tämän tyylisiä videoita tai ylipäätänsä videoita, okei? Lähdetään tästä vaan tekemään uutta draftia sitten. Menin aivan väärä, eli single player draftiahan mun piti mennä, se on tossa noin. Joo, katsotaan mitä tällä kertaa tulee, että viimeksään, viime video muuten löytyy linkki tuolta alhaalta, niin kuin siinä, missä mä koitin tämän tyylistä videoa, jos sua kiinnostaa. Itse asiassa mä kuulin, että kun laittaa Ultimate Difficultyin, saisi niinku paremmat paketit niinku ekasta luovutuksestakin. Mä en tiedä, onko tää totta vai onko tää joku myytti, mutta joku kommentoi ainakin näin, joten mä nyt valitsen ton. Sit Formation 442, 3421, siinä on LF ja RF, samoin tässäkin on. Otetaan 3421, musta tuntuu, että tää on parempi. Sit ekana kapteeni, tänne tulee Neymar ja Kaitani ja Lacazette, Leva tai Normimessi. Normimessi ei oo, en ota ainakaan. Eikö tää Neymar varmaan fiksu, et niinku laliika painotteinen. Toisaalta se vie kyllä LF-spotin sit taas, jos haluaa taktikoida. Et siihen ei voisi tulla sitten Ronaldoa, et se pitäisi tulla reserveistä. Mut sit taas Leva veisi suorisin paikan. Kaitani ei veisi kummanka paikkaa. Plus jos 85-reitteet laituri laliikasta. Mä en tiedä, sanokaa mitä sanotte, mutta musta tuntuu, että näistä fiksuin on Gaitan, koska tähän voi tulla joku parempi Neymar tai Ronaldo, ja nyt katsotaan tuleeko, joten oliko mä oikeassa. Joo, tätä mä just tarkoitin, eli sieltä tulee Toty Rolle, loistavaa. Että on ainakin alkanut hyvin, toki tää nyt on aika perusalku, mutta siis se alkanut joka tapauksessa hyvin. Kärkeen Suoresia olisi kans kiva, yes, Toty Suores, come on, Toty Rolle, Toty Suores tällä hetkellä jo. Tästä voi hyvinkin heti ekastu 190 food drafti, saattaa olla mahdollista. Ja mä taas korostan, että mä kyllä tiedän, että se ei ole mitään harvinaista, mutta kun mä en ole itse sanonut sitä vielä, joten se on niinku mulle tavallaan silti hieno juttu. Ja niinku jälleen kerran tuolta tuli mustasta Toty Suores, meinaan kun joku on mulla aiemminkin kommentoinut, että ei mustasta valikosta voi tulla Totyä, niin kyllä voi. RFX-kuvia tulisi Toty Messi. Ysinelijä Messi, se ei mulle riitä vielä. Mennään 91 Baleillä, mä niinku haluan sen Toty Messin. Sitten olisi full Toty hyökkäys. Ja niin kun mä haluaisin oikeasti pelata tämän tyylisellä draftilla varmaan. Jos tästä tulee heti 190, mä en tiedä mitä mä teen. Niin kun teekö mä tätä enää vai mitä mä teen? Tänne tulee Benjättiä tai Kabia. Se on ihan se sama kummalta, molemmat on 82 ja kummastakaan ei mitään erikoiskortteja. Sitten toinen CM. Tähän ei tule mitään hyvää. Denis Suores, toi Hernandez tai Diaz. Otetaan vaikkapa toi Hernandez, koska mikspä ei. RM sitten, tänne vaan laliikaa lisää. Come on, Deulofeu. Lukas Vaskes tulee, se on paras. Deulofe muuten siirtynyt Milaniin. En tiedä, onko laina vai pysyvä. Enkä tiennyt ylipäätään sitä siirrystä, niin kun Fifasta aina oppii niin oikeinkin elämän juttuja. Kuitenkin Vaskes tähtää ehdottomasti. Siis tähän mennessä näyttää hyvältä full laliikaa, niin kuin just sitä, mitä pitääkin, että Kemi tulee kuntoon. Vielä pari Toty keskikenttää plus joku versio Messistä olisi aika must. Toi on laliikaa tää Artiles, joo, siitä vaan. Sitten keskitoppari ja Toty Ramosia, kiitos. Ei tuu yhtään laliikaa, joten eikö tää Manolas kaikkein fiksuin? Vai meinkö valioliikalla laitan Keihilin? Mä menen Manolasilla, mä en tiedä nyt kumpi olisi järkevämpi, mutta kuitenkin. Tähän taas laliikaa, kiitos. Se on Toty Ramos, sen mä haluan. Ei tuu sitä, mutta tulee Laporte, se on ihan fine, 84 plus laliika. Eli siitä niin Laporte, Veskas joko Keylor Navas tai Oblak olisi aika poinota. Inform Diego Lopeskin kelpaa, mutta tänne tulee Nondre-pelaaja. Sieltä tulee Inform Aseen jo sitten niin kaiken keskeltä. Et okei, sehän on oikeesti niinku hyvä veska tähän tarkoitukseen. Loistavaa. Et ainoa, joka täytyy korvata, on tää toppari. Ei sitä vaan penkiltään korkeretted äijää, niin kaikki on niinku oikein fine. Chemistry on nyt 93, rating 88, ja tästä valitaan nostamaan Kasiasta Ter Stegeniä, Diego Alvesia, silloin 83 ja molemmat on 83 ja Ter Stegen ja Diego Alves. Mä otan vaikkapa Ter Stegenin tosta. Barça-fanina, sitten tänne näin, Hamus, okei, ei oo vieläkään sitä laliikaa. Javi Martinez voisi tuoda full chemistrin. Se muuten tois kaiketi. Mut sit taas, mä saan ehkä sen muutenkin. Otanko mä tässä riskin ja otan Hamulsin? Vai meinkö mä varmasti Javi Martinezilla?
Tässä on pari valinta, mutta mä menen varmaan Hummelsilla. Tää saattaa kostautua, mutta kun mä näen tässä paljon potentiaalia, että Hummels penkillä olisi niinku ton reitingin takia oikeesti niinku tärkeä juttu. Plus jos mä laitan Ter Stegenin maali ja sitten Hummelsin laskeeks se 90, eikö se ollut aiemmin korkeampi? Joo, toi vaan laskee. Okei, se ei toimi, mutta se ei haittaa. Seuraava pelaaja vaan Sokratis. Yes, Toti Marcelo. Se menee puolustajaksi ja viimeiseksi toppariksi. Se kemistri on sitten siinä. Eli se Hummels oli oikea valinta. Tästä äijät voi hyvinkin tulla. Tästä heti 290. Eli Marcelo tästä siihen. Niin nyt on 88 rating edelleen 100 kemistri. Huhhuh, nyt vaan otetaan niin kuin hyvin simppelisti niitä pelaajia, joilla on korkein rating. Meillä on nyt 3 Toti-pelaajaa, Toti Marcelo, Toti Ronaldo, Toti Suarez, plus vieläpä Bale. Ja tää Asenjoki on ihan hyvä, nää muut on aika roskaa, no Kaitan on kans hyvä, mut siis muuten, no ja Laporttikin, mut muut on niin aika low-rated pelaaja. Et ne kun vielä sais korvattua jollain Toti-pelaajalla, olisi hyvä. Tänne ei tuu mitään hirveän hyvää, Podolski 83, okei, mennään sillä ehdottomasti. Ja sitten vaan seuraava, tänne tulee joku hyvä pelaaja taas, Hazard, hyvä, Royce, Özil, yes, 90 Özil, nice, tosi hyvä penkille. Kohti 190 ja sen yli, no ehkä ei kuitenkaan, Koeman ja Brahim ja Mkhitaryan, ihan jees, Lukaku vielä parempi. Nyt vaan sitä Messiä, Neymaria, JNE, jotain korkeritet pelaajia vaan, please ei. Nyt tästä tulee se drafti. Tää korkein reitti tuolla Magna Nellilla, okei. Vielä 5 valintaa, vielä on 88 rating, 100 chemistry edelleen. Ja nyt ei oo tullut, ja hopeita vieläpä. Nyt tulee kylmää vettä niskaan Sebatosta. Missä on Messi? Mun olisi ehkä pitänyt, tai ei sanota vielä mitään. Sieltä tulee Willian, se on ihan ok, 86, okei. Vielä 3 valintaa, tänne tulee Nolito, Koeman, Lucas, Morata ja Schelotto. Nolito siitä. Enää 2 valintaa. Näistä ei omasta kummasta on pakko tulla Messiä. Oikeesti, on pakko. Se ei ole mikään sillä, että mä haluaisin, vaan sieltä on pakko tulla Messiä, että rating voi tulla kuntoon. Alves, Sanchez, Di Maria, Walker ja normi Messi. Otanko mä sen nyt? Mulla on enää vain 1 valinta tämän jälkeen ottamatta. Mä otan normi Messin tästä. Ja nyt tähän viimeiseen joku totipelaaja. Ramos, Neuer, Dani Alves, Iniesta, Modric. Tai, niin no Messiä mä en voi saada. Et niistä joku. Come on EA. Let's go! Vielä viimeisen kerran Montoya, Insigne, Oxlade, Chamberlain. Mä veikkaan, että ei riitä ihan 190. 189 tästä tulemaan siitä aika varmaan, 190. Vähän epäilet Messi tonne. Sit vaan penkkijärjestykseen, enkä mä tässä muutakaan voi tehdä. Eli Özilia, sit Lukakua tohon. Willian tuolta penkiltä näin ikään. Se ei nouse vielä 189. Mikä nyt on EA? Come on. No niin, nyt on se 189. Ja enempää tai sit siitä nouska. Mä nyt pistän varmuuden vuoksi tämän järjestykseen, vaikka tää ei kaiket ees niin kuin auta muutenkaan. Mä vielä koitan tuota Vaskesia tossa CM:nä, jos se auttais. Se ei muokkaa mitään, se ei tuois kemistriä. Entä Vaskes topparina? Sekä ei tuo 100 ratingia. Ter Stegen topparina? Ei. Joo, vielä jos mä vaihdan Nolitton tohon. Joo, ei, tästä ei tuu 190 mun mielestä mitenkään. Ainakaan mä en keksi mitään ratkaisua. Hyvä yritys kuitenkin ekaksi mun mielestä. 189 jäädään kuitenkin. Otetaan nyt vielä tuolta toi oikea toppari. 189 edes. Ja tästä vielä manakeri. Ei siis ollenkaan paha mun mielestä silti niinku ekaksi. Tossa sillä ei oo mitään merkitystä. Kemi on jo 100. Et joo, 189 eka yritys. Ihan tyytyväinen on jo tähän niinkun. Lähetään vaan sitten seuraavaan sormia napauttamalla. Ja tästä lähtee seuraava yritys, okei, Formation 3412-4433 Holding. Mä väittäisin, että tää on näistä paras. Joo, kyllä mä ainakin täällä menen. Kapteeni, come on, jotain hyvää, Ibra, Aguero, Lakaa, Suores, ja ei riitä toi Suores mulle varmaan, vai riittääkö? 93 Suores on kyllä tottakai hyvä. Mä menen nyt tällä kertaa tällä. Musta tuntuu, että toi on jo aika hyvä silleen, että jos mä vaan saan rolleja Messiä, niin mikä vaan on mahdollista. Tänne tulee 99 Ronaldo tottakai, tää on jo niin perus, tää tulee tyyliin aina. Aina tonne LVn kautta LFn spotille, tänne sit vielä sitä Messiä, se ei tule ehkä ihan niin usein niin kuin näette. Taas kerran Carlos Vela, ihan ok, mut ei todellakaan sitä mitä mä hakisin. Nyt Toti keskikenttiä vaan, Iniesta tulee normina. Otaks mä sen, pitäisikö mun ottaa tää silti, vai odottaa Totyä? Kun Toti keskikenttä on myöskin Kroos ja Modric, nekin vois tulla siltikin, ja näillä muillakaan mä en tee yhtään mitään. Että taas kerran mä voin olla hyvinkin väärässä, mutta musta vaan tuntuu, että tää Iniesta on silti kannattavaa ottaa. Voin olla väärässä, niin kuin sanoin, mä otan sen silti, koska mä teen, mitä mä nyt tässä vaan teen. Et tähän tulee, kun toti, en mä sanoin, sieltä tulee se Kroos, niin kun kannatti vaan ottaa Iniesta, tai ehkä ei, mutta
No, Kroos tuli kuitenkin, että meillä on tässä hyvällä liigajengi kasassa. Löytyy Rolleja, Kroosia, Suarezia, Iniestaa ja Velaa. Messiä kaivataan CDM-ksi, vaikka se Ibora olisi siistiä, paitsi se on CM, joten se ei olisi voinut tulla edes. Tarkoitan sitä Sif Ibora, sitä aika freshia korttia. Nemanja Matic 84. Ei näillä muillakaan tee mitään, joten fine. LBX vaan Toti Marcelo, kiitos. Se tulee aika usein. Tuleeko nyt? Nyt ei tule. Filippo Luis 87 saa siis kelvata. Toti Ramos, sitäkään ei hirveästi oo näkynyt, eikä näy tälläkään kertaa. David Luis 86, linkki Maticiin. Fine. Ei se parhaasta päästä. Yes, Toti Pique. Come on, kyllä. Kyllä, kiitos. Siis toi Luis itseasiassa linkkaakin tohon niinkun toiseen Luisiin, että niinku Luis Chetalla ja sitten SL niinku nelinkaa keskenään, jo ymmärsitte varmaan. Ja sitten on Matic ja nyt on Toti Piqueta myöskin. Tää näyttää oikein hyvältä. Enää sitä Toti Messiä kaivataan ja Toti Daniels on ihan kiva tähän. Okei, sitä ei tuu. Mario Kaspar on siis ihan ok, 80, kuitenkin linkkaa ihan kivasti tohon Piqueen. Ja maaliin vieläpä joku kiva veska vaan. Navasia tulee. Navas on ihan fine. Et en mä tähän varmaan tuota valioliikaa kuitenkaan halua. Se on 190 nyt, jos mä otan Bekovicin. Se olisi 190 nyt. Okei. Mites jos otan Navasin? Chemistry ei ole tarpeeksi. Otaks mä tästä Bekovicin? Se voi laskea se chemisi, kun mä teen noin vaihtopenkin. Mut se on nyt 190. Tää on nyt mielenkiintoinen valinta mulla tässä. Et läheks mä tavoittelemaan full laliikaa, vai menkö mä tällä? Kun jos mä otan nyt Bekovicin, mä voisin ottaa vaan niitä pelaajia, joilla on korkein rating. Tää voi onnistua, me ei olla vielä saatu Messiä, se voi hyvinkin tulla Modricia, Ramosia, Marcelo, Danielsia, mitkä nostais vaan reitingiä, Neymaria. Mä otan tästä Bekovicin, nyt meillä on 190 draft jo koossa. Erisen saadaanko me pidettyä se, nyt vaan toivotaan parasta, että penkillä tota hyviä, please ei. Joku kova, yes, joku kova veska tulee, ainakin Dehea olisi kiva. Toti Neuer, vielä parempi, 98 please, yes, 191 tällä hetkellä. Musta tuntuu, että tää voi olla 190 full draft vähintään, ellei jopa jotain parempaa. Nyt ei, jotain legendaakin. Joku puolustaja, joku Toti puolustaja, please. Please, ei tuu, okei. Se varmaan tippuu nyt, 190 tippuu jo, jos mä otan tästä Sania niin kuin mä otankin. Mutta tää näyttää oikein mielenkiintoiselta. Mä tiedän, moni on niinku saanut 190, niinku se voi kuulostaa odottaa, mä niinku innostun tästäkin. Mut mä vaan haluan sen, ei, tänne tulee hopeita. Oh, 74, tippuuko se? Se ei tipu vielä, mut se on koko ajan menossa alaspäin varmaan. Nyt jotain Toti keskikenttää. Come on, se pystyi ei parempaan kuin parehoon. Nyt se on 189, joo. Mä odotan vielä jotain Messiä tai jotain tällaista. Ei non-re. Tulee tänne reikipelaaja muun muassa Pedro, mut siis en mä tiedä onko tää ihan tarpeeksi. Please ei, tähän joku hyvä hyökkäjä ei oo tulos, sen näkee tosta jo. Sen näkee tosta jo, että tänne tulee vaan Jesse Rodriguez. 188 tiputtiin. Me käytiin 191. Ja sit tulee tällaista. EA niinku eka antaa toivoa. Ja sit se tiputtaa sen toivon niinku tonne noin jonnekin alas. Vielä 5 reservipelaajaa valitsematta. Tänne olisi pakko tulla Messiä, Neymar, jotain totypelaajia, mitä on vielä valitsematta. Jotain tällaista Hazardia, Sanchezin informia, jne. Ei tällaista. Ei non-re. Tai siis Coleman ei ole non-re, kyllä mä sen tiedän, mutta 84 ei vaan riitä mulle. Missä ne hyvät pelaajat on, niin kun se, tää alkoi niin hyvin, miksi tän pitää loppua kyyneleihin? Niin kun Mkhitaryan 186 rating, jippii. Joku totypelaaja vielä, ainakin yksi, sit meillä olisi saumaa. Tosta Brahimi, enää 2 chanssiä. 2 chanssiä jotain hyvää, tuleeko tänne Lucas Adler Veloso? Ei tuu, Lukas tosta on pakko ottaa. Ja nyt hyvät naiset ja herrat, totuuden hetki. Eli viimeinen valinta, ja sinne, tänne ei tuu mitään, sen näkee tosta jo. 78 Rafael. Ei, tästä ei tuu 190, mä oon aika varma. Muokataan kuitenkin penkki vielä kuntoon, eli tosta toi hopea. Tääkin varmaan jää 189, jos edes noustaan sinne asti. Tosta Hesep, no niin, nyt noustiin sinne. Nouseeko enempää? Ei varmaan nouse. Voi. Harmi. Tästä, mä näin tässä paljon potentiaalia, mutta jotenkin vaan mä en saa 190, ainakaan vielä. Toki me ollaan nyt käyty jo tosi lähellä, että mä veikkaan, että se vielä tulee tänään. Musta tuntuu, että mä vielä saan 190 food draftia. Jos ei sitä tule tänäänkään, sit mä vähän ihmettelen oikeastaan. Näitten muokkaaminen ei auta mitään, että ellei tässä on joo, ei se mitään glitchaa tai mitään joo. 189 jäätiin tähänkin, fair enough, ihan hyvä yritys, mutta ei vaan tarpeeksi hyvä. Okei, tilanne on nyt tää. Mä otin vähän sekalaisesti pelaajia, koska niinku toi ei tarjonnut kauhean hyviä. Ja meillä on täällä nytten Mülleriä. Tässä on valioliikaa, löytyy Neymaria ja Baleä. Me voidaan Messiä saada. Tässä on Ronaldo 99.
Roisia, Higuainia, Teria, Sania ja näin poispäin. Tässä on niinku mä oon miettinyt valioliigaisesti penkillä Ronaldoa tuomassa reitingiä. Mä en tiedä tuleeko tässä mitään, kun mun alkuvalinnat oli oikeesti tosi huonoja. Et mä otan nyt tästä, koeta mennä aika valioliigapainot, otan tästä. Tossa Rollenkin sanoi muuten avauksen superrenkillä Coentraa, mut no, sekin taas meni. Kuitenkin, tästä nyt Fonte, sit pistetään tonne Royce vasempaan laitaan. Tästä ei kyllä on 190 saa millään, jos sille ollaan realisteja, että toi ei tää niinku voi oikein mitenkään. Kun ei ois sitä messiä penkillä. Jos se olisi ollut, tässä olisi ollut vielä saumaa, mutta kun ei oo, niin ei oo. Tästä Darmiania. Mä ehkä Kemi saadaan tästä vielä kuntoonkin, mutta ratingia mä epäilen hyvin vahvasti. Tuo tulee Liilaa Guzmania, mutta mä otan tästä silti McCartin, koska tarvitaan tuota valioliiga veskaa. Teri tuolta avaukseen Sakhon tilalle. Ja näin, siis tää on ihan ok sille Chemistry 91, että tarvitaan vielä uutta RVtä. Oikeastaan me ei voida saada sitä, koska me ollaan kaikki valioliikavalinnat jo otettu. Joten eiköhän tää ollut aika lailla taputeltu. Et enhän mä saa tästä mitenkään. Tästä ei vaan ratingia voi tulla mun mielestä. Miten jos mä laitan tyyliin vaikka Sanian RPX? Mikä se Chemistry on? Se on 93, joo. Tästä ei tuu mitään. Siirrytään vaan aika asiatteksemme niinku suoraan seuraavaan. Ja nyt lähtee toisteksi viimeinen yritys. Eli tästä näin Ultimate. Sitten Formation. Come on, IE. 343, 432. Mä otan nimen 4321. Mä en tiedä kumpi näistä on parempi oikeesti. Mut mä luotan nyt tähän. Kapu! Tänne Neymaria, Marquisio, Sanchez, Starts tai Di Maria. Okei. Okay. Mä en halua tuota LF-paikkaa varata Neymaria, joten mä otan tästä Marquisio näin. Nyt sitä Rollea, Suarez ja mitä ikinä. Non-re-pelaaja, come on EA. Voitko sä vähän tsempata? Toinen non-re-pelaaja. Wow, okei. Okay. Tää on taas näitä drafteja. Alko hyvin, sit. Jos ei tähän tuu messiä, tää on aika turhaa edes jatkaa, eikä tänne tuu. Reservit ja noin hyökkäjävalinnat tosta, jos tästä. Tänne ei tule messiä rolleja näin poispäin. Ei tässä ei ole mitään pointtia niinku moratta. Ei siis ei hirveesti auta tässä. Tässä hommassa Falke Williams kostaa. Williams vaikka. Fine. 5 reservipelaajaa vielä valitsematta. Eikä tule tännekään muuta kuin kansalla. Valitsen La Liga, jos tähän sattuisi tulemaan Ronaldo, Messi ja JNE. Mutta kun niitä ei näy siis. Ei näy yhtään toti pelaajaa tässä draftissa. Mä en viimeisen kauheasti miettinyt mitä mä valitsen. Nyt tulee Toty Dani Alves, se ei ihan hirveesti auta. Et ilman Toty hyökkäistä 190 food drafti on käytännössä mahdoton. Niinku kattokaa nyt. Mä en enää välitä. Tää viimeinen, tästä lähtee Deulofeu Boateng Cavani. Joo, tehdään näin, että mä annan tän tehdä EA loppuun. Mä luovutan nyt tän draftin sitten. Ja nyt siirrytään vielä viimeiseen draftiin. Et 289 heti alkuun, sit pari huonompaa, ja nyt tää viimeinen, saa nähdä mitä tästä tulee, se viimeinen drafti lähtee nyt. Noni, ja tästä lähtee nyt sitten viimeinen drafti. Drafti tällä kertaa, nyt se 190, tai sit sitä ei vaan tuu. 343, se on meidän onnen taktiikka tällä kertaa tähän viimeiseen draftiin. Kapteenia vaan, nyt hyvä kapu, please. Leva, Sanchez, Quaresma, Özil. Mä en halua kärkeä varata Levalle, vaikka Leva on kyllä huikee 93. Pitäisikö se jopa ottaa? Mä kyllä haluan Suoresin. Mä uskon, että se voi jopa tulla. Mä menen Özilillä tästä, se vie ton CM-paikan, se ei ole niin paha. Tänne on pakko tulla Ronaldo, mä veikkaan, että tuleekin. Vai tuleeko? Sitä ei tuu. Okei, ei vielä. Ei anneta sen häiritä vielä. Nyt tsempataan tää viimeinen. Insini, otetaan valioliikaa nolitto. Sit Striker, tänne Suoresia. Ei tuu. Hopeita. Miksi aina mun ekat draftit on ihan hyviä? Mut sit ne homma lähtee niinku kusemaan oikein kunnolla. Kunnolla siitä eteenpäin. Toty Messiä mä sanon vielä kertaakaan. Tulisko edes nyt? Sieltä tulee vaan 94 Messiä tai 91 Baileyä. Nyt mulla on pari valintaa. Otanko mä ton Baileyn? Ja uskon, että sieltä tulee Toty Messi. Vai otanko mä ton Messin? Mä otan tän Baileyn silti. Mä edelleen haluan uskoa, että Toty Messi voi tulla. Vaikka jotenkin mä en vaan tunnu saamaan sitä niinku tässä näissä draftiyrityksissä kertaakaan. Tännekään ei tuu mitään hyvää, vaan non-re-pelaajaa, vaan tuiskois La Ligaa, eipä tietenkään. Henderson 81, okei, kai se on pakko ottaa. Sit LM, tännehän tulee. Otaks mä valioliigaa meidän chartilla? Tää on jo alkanut niin huonosti, tässä ei oo yhtään totihyökkääjää, että mä en näe tässä mitään potentiaalia. Mut meneekö mä nyt valioliigalla? Mä koitan tehdä valioliigaa, ja koitan saada hyvän penkiä, niinku sitä kautta nostaa reitingiä. Eli että avaus olisi valioliigapainotteinen ja penkki sit korkea reitten pelaaja täynnä. Katsotaan onnistuuko, eli täältä Oxlade-Chamberlainia sillä kaavalla nyt mennään. Ja sit jotain hyviä valiotoppareita vaan.
Toki jos tulee Toty Pike esimerkiksi, niin kyllä mä sen otan. Meinaan mä tarviin sitä korkeareitteet penkkiä enemmän koskaan nytten. Sitten tähän joku hyvä valiutoppari. Smalling, noni. Just sen tyyppistä, mitä mä haluaisinkin. Eli Chris Smalling tästä näin. Vaan eipä otetakka. Tuossa tuli mulla kännykkää viesti, niin mä katsoin sitä, niin mä huono oliko tätä David Luisia. Eli ehdottomasti se siis 86 on korkeampi kuin 84. Joten siitä vaan. Ja seuraava toppari. Fonte on ihan hyvä. Tai Mertesacker. Otetaan Mertenemin linkki tohon Ösiliin, jos sitä tarvii. Ja toi boostaa 3 kemistriä. Tästä voi tulla jotain vielä. Edelleenkin aika heikolta näyttää, mutta ei nyt lannistuta liikaa. Tähän joku valjuveska vaan. Valdes. Ei ehkä ihan tarpeeksi korkea reiter, mutta no. Siihen täytyy tyytyä, mitä EA antaa meille. Burki, Horn, Asenio, Kostil tai Karius. Otetaan Karius, 82, Saksaa, valioliikaa. Linkkaa Merteen. Laskee kuitenkin kemistriä, joten ei ainakaan vielä. Tähän tarvitsisi joko valiotoppari tai jotain totipuolustajaa. Matip, Alba. 90 korin vai 82 Matip? Niin kuin tottakai reitingin puolesta ihan selvä se valinta, mutta tässä nyt puhuukin aika paljon toi chemistry. Mun tarvii varmaan Matip ottaa, että mä saisin sen valioliikan. Mä voisin riskertaa ottaa Kodinin, mutta mä en silti riskeeraa tässä, että mä otan Matipin tästä. Ja nyt se tuo plus 6 chemistry. Nyt mä voin pistää Karjuksenkin, mutta se näköjään pitää samana, joten en pistäkään. Se on ihan turhaa vaivaa vaan olisi. Koska tännehän, no tänne olisi tullut valioliikatoppari, mutta tänne tulisi aika huono, mutta siis silti ehkä korin olisi ollut fiksumpi, mutta sitten taas jälkiviisastelu on ihan perseestä. Tästä vaan toi äijä. Sitten tarvittaisiin hyökkäjä ja RVtä vielä, plus korreitteet pelaaja. Koke on ihan ok, mutta ei ihan tarpeeksi, mutta otetaan se silti. Sitten seuraavaa, kuka tulee tänne? Gonalon, Spitsi, Bender, Schneiderin tai Jaja Ture. No, Ture on kyllä kiva 86, menee oikein hyvin tohon. Tohon tontille, se tiputtaa kemiä, joten ei vielä. Saisinko mä kemiä ylöspäin lai... Joo, se nostaa kärjessä aika paljonkin. Eli nyt on 97 kemistri. Kemi kyllä tulee sataan, se ei ole tässä ongelma. Ongelma on nyt se, että saanko mä tarpeeksi korkeritten äijä penkille. Että täällä on nyt pikeetä, mutta tarvitsen vielä jotain Ronaldoa, Messiä, niin kuin näitä oikeesti tärkeitä pelaajia. Niin kuin tää tontti olisi ollut kriittinen, mutta kun tänne tulee näitä pelaajia, niin... en mä voi tehdä oikeastaan tälle yhtään mitään. Niin kuin en mä näitä pelaajia päätä, mitä EA meille tarjoaa. Et taas kerran taitaa flopata tääkin yritys. Neymar, yes, 99 Ronaldo. Vielä pientä saumaa. Tää rolle pitää meidän haaveet vielä elossa. Come on, vielä Toty Messiä, Toty Modricia, jotain Toty pelaajaa vaan. Niin rating voi vielä nousta tarpeeksi, tai ainakin hyvin lähelle tarvittavaa. Tänne ei tuu mitään, joten tosta vaan toi Cheryshev, jossa sanotaan... Ai, tossa on ollut 80 inan. Sori, on sokea. Se ei kuitenkaan ole niinku, sillä ei ole mitään merkitystä käytännössä, mut silti on sokea. Tänne tuis Sanchezia, se tois varmaan chemistryn. Otanko mä sen vai otanko mä Ramosin? Kun se on siinä, jos en mä ota Sanchezia, niin mä en välttämättä saa sitä 100 chemistryä. Se on siinä vaan. Sellainen juttu. Mä otan Sanchezin nyt, et se kemi tulee kuntoon, se on tärkeä. Nyt on 99 chemistry. Se nousee 100 tyyli jollain managerilla, ei oo niinku väliä kuka manageri sieltä tulee. Joku boostaa sen kyllä 100, se on ihan fakta. Et nyt vaan niitä äijiä, joilla on korkein rating. Hyvin simppeliä, mut kun EA tarjoaa taas näitä pelaajia, niin ei täs oikein mikään auta. Joet siitä. Vielä 2 valintaa tekemättä, ja taas joku huono. Wow, EA se vaan ei anna hyviä pelaajia mulle. Ei, 190 on mulle mahdottomuus näköjään. Tänne tulee joku hyvä pelaaja, mutta se ei varmaan enää riitä, ellei tää joku totipelaaja. Ja se on normi Messi. Okei. Meillä on nyt penkillä Ronaldo, Messiä, Pique, Bale. Mut mä oon sata varma, että se ei kyllä riitä. Mut katsotaan, mihin me päästään siitä niinku lopullinen. 188 on mun veikkaista 187. Joku, jotain sitä luokkaa tää tulee olemaan varmaankin. Messiä tonne, Baleä tähän. Koke on siinä oikealla tontillaan Karjusta. 186-senko tää jää? Wow, tää oli vielä heikompi kuin mitä mä arvelin. No, mielestäni mä kyllä koitin kaikkeni. Mä tein yleisesti mun mielestä jopa ihan fiksoilinta. Joku multa ei varmaan missaan mattia näin. Mut mä en mun mielestä tällä kertaa tehnyt niin tyhmiä valintoja kuin niin viimeksi. Tai ehkä mä oon vasta editoidessa, että mä tein jotain tyhmää, mut se... Sille taas en voi mitään. Et, ei 190 tullut vielä. 189 tuli pari kappaletta heti alkuun. Sitä pidemmälle me ei päästy. Tästä Saksa manageri ei boostaa. Chile boosta noin, se on 100 chemistry 86 rating, se on siinä, tää video on siinä. Jos sä pidit tästä videosta, niin hittaa ihmeessä tykkäysnappia. Ja jos sä vielä tilannut mun kanavaa, sä voit tehdä tässä parantaa oikein puolemmasta logoa tossa. Ja tässä vasemmalta on pari videoehdotusta, mitä voit klikata ja tsekata, jos se yhtä vaan kiinnostaa. Seuraa mua myöskin Instagramissa ja Twitterissä, nekin täytyy tuota videon kuvauksesta tuolta alhaalta. Mut ei se video on, se on moro.